presidenttiehdokkaista. Meillä tänään vieraana perussuomalaisten ehdokas Jussi Hallaaho. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta ja kiitoksia kutsusta. Tässä äsken kuultiin himiä. Sinut tiedetään raskaan musiikin ystäväksi. Miten, miten Love Metal uppoaa eduskunnan puhemieheen? No en henkilökohtaisesti oikein himistä välitä, mutta nämä ovat tietysti täysin makuasioita. Minkälaisen presidentin Suomi Jussi Hallahosta saisi? Äänestäjä on näissä vaaleissa siinä mielessä siunatussa asemassa, että lähes kaikki tarjolla olevat ehdokkaat ovat toimineet erilaisissa näkyvissä funktioissa vuosikausia. Äänestäjän ei näin ollen tarvitse ostaa sikaa sekissä eikä kuunnella ja uskoa pelkkiä vaalipuheita, vaan ehdokkailla allekirjoittanut mukaan lukien on ollut paljon aikaa antaa näyttöjä omista taipumuksistamme ja prioriteeteistamme. Olen ymmärtänyt, että et olisi presidentin varsinaisiin valtaoikeuksiin kajoamassa, mutta samalla toteat, että olemme valitsemassa tulevissa vaaleissa ylintä kansalaiskeskustelijaa. Mikä se sellainen kansalaiskeskustelija on? No tarkoitan sitä, että perustuslaissa tasavallan presidentin tehtävät on määritelty aika kapeasti. Ne liittyvät ennen kaikkea ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtamiseen. Mutta vaikka ulko- ja turvallisuuspolitiikka toki onkin mielenkiintoista ja etenkin tällaisena aikoina, niin sen kiinnostavuus tuskin yksin selittää sitä, miksi presidenttiinstituutio on niin merkityksellinen suomalaisille ja miksi esimerkiksi presidentin vaaleissa äänestysaktiivisuus on perinteisesti hyvin korkea. Kyllä kansalaiset näkevät presidenttiinstituution laajemmin ja syvemmin ja he liittävät presidenttiin myös sellaisia kirjoittamattomia rooleja, joista yksi on se, että tasavallan presidentin odotetaan puheenvuoroissaan ottavan kantaa ja ennen kaikkea nostavan keskusteluun myös muita kansalaisille ja kansalaisten turvallisuuteen ja hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä. Tätä tarkoitan sillä, että hän on eräänlainen ylin kansalaiskeskustelija. Vierastat kuitenkin sanaa arvo, ja tällä nyt ei viitata kenenkään etunimeen, kun puhutaan arvojohtajuudesta, niin ainakin, ainakin Ylellä muotoilit sen jotenkin niin, että arvot tuppaavat olemaan aika monella yhtä kuin mielipiteitä, ja, ja tähän, tähän en oikein halua lähteä mukaan, kun on kysytty, että pitäisikö presidentin olla jonkunnäköinen arvokeskustelija myös. No ehkä minulla on vähän taipumusta nipottamiseen ja soivarteluun, ja minua häiritsee se, että käytetään löysästi erilaisia käsitteitä tai epäselviä käsitteitä. Ja kun tässä arvoista nyt on keskusteltu viime syksystä lähtien, tai niin kauan kuin presidenttikampanjat ovat olleet käynnissä, niin jatkuvasti törmätään siihen, että arvo on välillä synonyymi ö, hyveelle, tai välillä se on synonyymi poliittisille tavoitteille, tai sellaisille asioille, joita ennen vanhaan kutsuttiin mielipiteiksi. Ö, ja niin kuten sanottua, on vähän epäselvää, mitä ne arvot ovat sitten suhteessa näihin muihin mainitsemiin asioihin ja tarvitaanko sellaista käsitettä välttämättä. Jos vaikkapa ehdokas sanoo, että keskeinen arvo on rehellisyys, niin onko rehellisyys arvo vai onko rehellisyys pikemminkin inhimillinen hyvä? No mitä olette sellaisesta termistä mieltä kuin unilukkari, jota myöskin on käytetty, että presidentin pitää tosiaan olla unilukkari, mitä ikinä sillä tarkoitetaan. Kyllä se on, no se ehkä on sen verran toistettu, toistettu sana, että se alkaa jo olla siinä mielessä ärsyttävä, mutta se on ihan kuvaava. Uskon, että kansalaiset odottavat, että tasavallan presidentti on tietyllä tavalla paitsi päivän poliittisen keskustelun yläpuolella, niin myös sen edellä. Ja että hän pyrkii katselemaan eteenpäin, kuuntelemaan hiljaisia signaaleja ja tunnistamaan yhteiskuntaan kohdistuvia ongelmia ja haasteita ja uhkia ää, mieluummin hyvissä ajoin ja herättelemään ää, lainsäätäjää ja päivän poliittisia toimijoita siihen, että meillä on nyt joko olemassa ongelma tai meillä on potentiaalisesti kehittymässä ongelma ja olisi hyvä kiinnittää tähän huomiota. Ja tällä tavalla tasavallan presidentillä on itse asiassa aika paljon myös sisäpoliittista valtaa, vaikka sitä ei ole mihinkään kirjattu. Hänen sanomisillaan on painoarvoa ja niillä on taipumus suodattua myös sitten päivän poliittiseen keskusteluun. Olette meidän johtavista poliitikoista yksi suurimpia EU-kriitikkoja, näin, näin ainakin. Tällaisena olet profiloitunut ja Suomen ero Euroopan unionista on perussuomalaisten edellisten eurovaaliohjelman pitkäaikainen strateginen tavoite, näin siellä seisoo. Minkälaisissa olosuhteissa Suomen EU-ero voisi toteutua, vaikka oletettavasti se ei nyt ei mitenkään ajankohtainen asia ole? No se ei tosiaan ole ajankohtainen, mutta pikemminkin lähestyisin tätä niin päin, että minun mielestäni on huonoa, jos me täysin ehdoitta Sitoudumme EU-jäsenyyteen nyt ja hamaan tulevaisuuteen riippumatta siitä, mihin suuntaan ja millä tavoin Euroopan unioni kehittyy. Meidän EU-skeptisyytemme ja kriittisyytymme liittyy siihen, että esimerkiksi poliittinen integraatio, joka ei huomioi Suomen kaltaisten maiden erityisolosuhteita tai EUn kasvava rooli, tai olemus tulonsiirtounionina, jossa yhä pienempi nettomaksajien joukko rahoittaa yhä suuremman nettosaajajoukon taloudellisia ongelmia, niin se ei, tämä kehitys ei ole meidän kansallisten etujemme mukaista ja se myös rajoittaa suomalaisten demokraattisia mahdollisuuksia äänestämällä vaikuttaa siihen, mitä heidän maassaan tapahtuu ja mitä heidän rahoillaan tehdään. Ja tämä demokratiavaje on se keskeinen syy siihen, miksi me suhtaudumme epäilen ja kriittisesti Euroopan unioniin. Mutta emme lainkaan kiistä sitä, että on myös asioita, joita on järkevämpää yrittää tehdä EU-tasolla kuin jokaisen maan yksinään. Yksi esimerkki on tarve vastata Kiinan strategiseen haasteeseen länsimaille. Sitä ei voida lähestyä kansallisesti, vaan siihen tarvitaan EUn kokoisia muskeleita vähintäänkin. Mm. Niin, en, en osaa kuvailla sitä tarkkaa skenaariota, jossa tämä kysymys tulisi ajankohtaiseksi, mutta ehkä kannattaa vertailukohdaksi ottaa vaikkapa Suomen päätyminen tai pyrkiminen ja päätyminen Naton jäseneksi. Ja aika harva olisi osannut ennustaa kaksi vuotta sitten tai kolme vuotta sitten, että aivan kohta koittaa sellaiset olosuhteet, että Suomi pyrkii Naton jäseneksi ja liittyy Naton jäseneksi. Olosuhteet muuttuvat ja silloin pitää olla joustavuutta, pitää olla kykyä hyvin nopeasti mukautua uusiin tilanteisiin. Mainitsit Kiinan ja olen, olen havainnut, tai ainakin ollut havaitsivina, niin tässä vaalikamppailun aikana, että sinun lisäksesi kovinkaan moni muu ehdokas ei tätä Kiinan mahdollista yhä suuremmaksi muuttuvaa valtaa tunnu, tunnu, keskustelussa ottavaa esille. Onko se yllättänyt? Sinä olet pitänyt sitä kyllä yllä. No Sanotaan, että ongelmaa ja Kiinaan liittyvät riskit ja Kiinan riippuvuuteen liittyvät riskit kyllä tunnistetaan nykyään varsin laajasti, mutta sitten tulee tenkkapoo, kun kysytään, että mitä asialle pitäisi tehdä. Ja standardivastaus on yleensä se, että täytyy hallita sitä riskiä ja vähentää sitä riskiä, mutta kuitenkaan ryhtymättä mihinkään sellaisiin toimenpiteisiin, jolla todellisuudessa olisi vaikutusta. Itse näen, että me olemme Kiinan kanssa toistamassa hiukan niitä samoja virheitä, joita tehtiin Venäjän kanssa. Eli synnytetään riippuvuus totalitaariseen toimijaan. En sano, että ei Kiinan kanssa ole hyvä käydä kauppaa ja olla hyvissä suhteissa, mutta ongelma on se, että jos Kiinassa lasketaan, että Eurooppa on niin riippuvainen Kiinasta, että Eurooppa ei pysty poliittisesti tai muuten reagoimaan ää, johonkin, mitä Kiina tekee, niin se madaltaa Kiinan kynnystä lähteä kokeilemaan. Aivan samalla tavalla kuin kaasu- ja öljyriippuvuus Venäjästä rohkaisi Venäjää aloittamaan sodan Ukrainassa. Tämä on se, mitä minä pelkään, ja nyt me olemme viime päivinä nähneet, että, että kun... Teolliset toimitusketjut, raaka-aineiden toimitusketjut Euroopan ja Kiinan välillä ovat pitkiä, niin ne ovat myös hyvin haavoittuvia, ää, myös muista kuin Kiinaan liittyvistä syistä. Meillä terroristit voivat ohjuksia ampumalla ää, pysäyttää kauppaliikenteen punaisella merellä. Joku laiva ajaa poikittain Suotsin kanavaan, niin me olemme kaikki, kaikki pulassa. Ja tällaisia riskejä pitäisi pyrkiä, pyrkiä vähentämään. Ja se tapahtuu ainoastaan sillä tavoin, että me Euroopassa ja Suomessa tuotamme itse suuremman osan niistä asioista, joita me tarvitsemme täällä. Ja tämä taas ei onnistu. Tätä kohti ei päästä oikein muuten kuin kauppapolitiikalla ja tullipolitiikalla, jota romasti kutsutaan protektionismiksi. Ja tämä on sellainen punainen vaate monille niistäkin, jotka sinänsä kyllä tunnistavat tämän Kiinaan liittyvän problematiikan. Sinä olet ainakin saanut pitää tätä asiaa esillä. Radio Rokin korporaatio. Jatketaan juttua Hallahon kanssa. Tässä Venäjää me olemme ehkä vasta vähän sivunneet, mutta Ylellä totesit, että me olemme eläneet kylmän sodan jälkeen fukujamalaisessa hengessä, jossa libera liberaalidemokratia on universaali majakka, jota kohti maailma vääjäämättä kulkee. Se oli, se oli hienosti sanottu. Ollaan suurin piirtein samanikäisiä, mä oon pari vuotta nuorempi. Ja mä tunnustan itsekin ajatelleni tuolloin 90-luvun alussa niin, että vanhoista neuvostovalloista tulee Venäjän johdolla kaltaisiamme länsimaisia demokratioita, eikä soraaniä juuri, juuri tuolloin tullut. Mitä Jussi halla sinä tuolloin parikymppisenä 90-luvulla ajattelit? No itselleni se 90-luvun taite oli hyvin euforista aikaa johtuen juuri näistä maailman tapahtumista ja en yhtään yritä jälkiviisastella. Kyllä itsekin ajattelin, että, että tuota, tämä on nyt jonkinlainen demokratian ja länsimaiden riemuvoitto. Joku on sanonut jotain sen kaltaista, että Kommunismi ei todellisuudessa kuollut, vaan se imeytyi saumoihin odottamaan uusia tilaisuuksia. Ja ehkä nämä vi vi viimeiset vuodet ja kielteinen kehitys sekä Venäjällä että eräissä muissa maissa, muissa maissa no, kertoo jostain tämän kaltaisesta, että tavallaan ne vanhat, vanhat kielteiset tendenssit eivät ole kadonneet maailmasta mihinkään. Ja tuota, Ehkä suurin ongelma tässä on, että, että vielä heti kylmän sodan jälkeen demokratia oli, oli aika helposti markkinoitava tuote, koska se korreloi niin selkeästi materiaalisen hyvinvoinnin kanssa. Ja siitä oli helppo tehdä se johtopäätös, että se materiaalinen hyvinvointi on suorastaan seurausta demokratiasta. Ja näin varmasti Venäjälläkin ajateltiin siinä Neuvostoliiton ihan vi viime metreillä ja Neuvostoliiton hajottua. Mutta tämä meidän tuotteemme eli demokratian markkina-arvo on sitten ehkä vähän vähentynyt, koska Kiina on tarjonnut esimerkin siitä, että, että Valtio voi tai kansantalous voi luoda jäsenilleen, kansalaisilleen samaa materiaalista hyvää ilman demokratiaa. Ja kolmannessa maailmassa, globaalissa etelässä, tietysti katsellaan aika tarkkaan, mitä kehittyneemmät yhteiskunnat tekevät ja mitä niissä tapahtuu. Ja ikävä kyllä, se kiinalainen malli saattaa näyttäytyä monen silmissä vähintään yhtä houkuttelevalta. Ja me olemme alkaneet ympätä sitten myös näihin, tähän omaan demokratiaamme paljon sellaisia piirteitä, joilla ei ole minkäänlaista kysyntää monissa globaalin etelän maissa. Erilaisia puhtaasti moraalisia kysymyksiä ja tällaisia woke-henkisiä juttuja, jotka eivät välttämättä sitten... Me alamme nähdä täällä ne jotenkin oleellisena ja keskeisenä osana liberaalia demokratiaa, mutta jossakin muualla ne eivät välttämättä, niille ei kuten sanottua välttämättä ole kovin paljon kysyntää. Eli me, eli me kuvittelemme itsestämme ikään kuin liikoja, voisiko näin sanoa? No kyllä näin voisi sanoa ja se liittyy juuri tuohon, tuohon ajatukseen, että me pitkään uskoimme olevamme sellainen globaali majakka, jota kohti kaikki vää, hitaasti mutta vääjäämättä tulevat. Olet usein ollut täysin vastakkaisella linjoilla Suomen Venäjäpolitiikasta takavuosien ulkopolitiikan päättäjien kanssa ja on saanut niin presidentti Halonen, pääministerit Lipponen ja Vanhanen sekä entinen ulkoministeri Erkki Tuomio. Ja onko politiikkamme milloinkaan ollut oikeaa itänaapurin suuntaan? No monessa suhteessa 90-luvun vuoli luku oli sellaista raikasta aikaa, jolloin asioista, asioita, no joku voi olla tästäkin eri mieltä, mutta se oli kohtuullisen vapaamielistä aikaa Suomessa erilaisten kysymysten tiimoilta ja, ja Suomen ulkopoliittista orientaatiota kylmän sodan jälkeisessä maailmassa ja YYA-sopimuksen jälkeisessä maailmassa kyllä pohdittiin silloin. Mutta sitten sitten tuota 2000-luvulle tultaessa tuntui, että otettiin aika monta askelta taaksepäin. Ja öö, oma tulkintani on se, että tämä johtuu pit, aika pitkälti henkilöistä. Toisin kuin vaikkapa jossain Baltian maissa, niin meillä ei koskaan suoritettu sellaista menneisyyden läpivalaisua kylmän sodan jälkeen. Meillä ei koskaan puhdistettu tavallaan poliittista koneistoa tai virkakuntaa ihmisistä, joiden ajattelutavat muodostuivat kylmän sodan vuosina ja joiden, joilla oli jossain määrin ehkä epäterve suhtautuminen itänaapuriin. Tai se oli tietysti sinä aikana ehkä, ehkä tuota edellytys sille, että saattoi menestyksekkäästi toimia. toimia sillä edisti omaa uraansa. Eikä? Sillä edisti omaa uraansa ja kyllähän se tietysti oli Suomen, Suomen taloudenkin kannalta tärkeää, että silloin, silloin suljettiin silmät Neuvostoliittoon liittyviltä ongelmilta ja teeskenneltiin ehkä parempaa kaveria kuin todellisuudessa oltiin, mutta sitten aina kun propaganda jatkuu riittävän pitkään, niin osa ihmisistä alkaa oikeasti uskoa siihen. Ja kyllähän meillä jäi ulko- ja turvallisuuspolitiikan keskeisiin tehtäviin ja päättäviin asemiin sellaisia ihmisiä, joiden ajattelua hyvin voimakkaasti väritti tällainen neuvostomyönteisyys ja ideologisen myönteinen suhtautuminen itänaapuriin. Onko myöhäistä tehdä asialle enää jotain vai pitäisikö näiden asioiden jo antaa sitten olla? No ei minulla ole mitään sitä vastaan, että niiden annetaan olla, eikä kai vanhojen kaivelemisesta sinänsä mitään iloa kenellekään ole, mutta yleensä virheiden tunnustaminen on ensimmäinen edellytys sille, että niitä voidaan välttää tulevaisuudessa. Ja muun muassa tämän takia olen pyrkinyt Pitämään esillä tätä, näitä Kiinaan liittyviä ongelmia, koska minusta näyttää siltä, että, että me olemme toistamassa monia niitä virheitä, joita teemme Venäjän kanssa. Mitä vanhojen kaivelemiseen tulee, niin melkein kaikissa tenteissä, ellei jopa kaikissa, ole palattu näihin sinun vanhoihin kirjoituksiin, 15-16 vuoden takaisin jopa vähän vanhempiin kirjoituksiin. Missä, missä vaiheessa, no varmaan, varmaan kyllästymispiste on sinulle itsellesi jo tullut, mutta missä vaiheessa tulee hermostumispiste? No ei minulle tule hermostumispiste, että olen tottunut siihen, että tämä on pakollinen rituaali, joka täytyy käydä kaikkien vaalien yhteydessä läpi. Eli se on tottumiskysymys näköjään? En, en usko, että voin vastata näihin kysymyksiin mitään sellaista, mikä veisi tätä keskustelua eteenpäin tai lopettaisi sen ja en usko, että kysyjien ja selitysten penäjien tarkoituskaan on saada tätä asiaa käsiteltyä, vaan pikemminkin, pikemminkin tuota pitää, sitä, pitää sitä yllä, jotta kenellekään ei nyt sitten vahingossa pääsisi muodostumaan minusta tarpeettoman myönteistä mielikuvaa. Kampanjasi on kuitenkin hyvässä nosteessa, näin, näin uskallan sanoa eilisen, eilen julkaistu maaseudun tulevaisuuslehden teettämän Kallupin, mukaan kannatuksesi on 15 prosenttia ja olet, olet, kirimässä kohti toista kierrosta. Miten itse suhtaudut näihin tuloksiin? Mm. No, yritän olla, yritän olla kiinnittämättä kovin paljon Kallupeihin huomiota. Olivat ne kannalta myönteisiä tai kielteisiä ne Kallup lukemat, vaaleissa ne... Vaaleissa se kannatus sitten todellisuudessa mitataan. Ja kallupit ovat olleet perinteisesti aika huonoja ennustamaan perussuomalaisten vaalituloksia. Uskon ja toivon, että, että, vaaleissa perussuomalaisten ehdokkaan, eli siis allekirjoittaneen kannatus tulee olemaan korkeampi kuin mitä kallupit ennakoivat. Tapahtuuko näin, se jää nähtäväksi. Tässä on nyt aika mielenkiintoinen asetelma, että, että tuota, mon, niin, no tämä on hyvin monimutka, monimutkainen asetelma, koska ei ole olemassa ilmeisiä ylivoimaisia ennakkosuosikkeja, vaan peli on jossain määrin aivan aidosti auki. Selkeästi näyttää siltä, että ainakin näin tulkitsen, että usko siihen, että menet toiselle kierrokselle on kova. No, Tämä ei ole uskon asia millään tavalla. Pidän sitä täysin realistisena tavoitteena, enkä hämmästy suuresti, jos näin tapahtuu. Toisaalta minulla on luja usko ja kunnioitus demokratiaa kohtaan ja demokratiassa no, tulokset eivät aina ole välttämättä parhaita mahdollisia, mutta demokratian suurin vahvuus on se, että enemmistö saa aina sitä, mitä ansaitsee. Viime, viime aikoina, jos pakollinen rituaali on ollut kysyä Jussi halla vanhoista ää, kirjoituksista, niin näköjään pakollinen rituaali on näistä sananvapauskysymyksistäkin kysyä. Mm. Olet tehnyt kaksi rikosilmoitusta ihmisistä, jotka ovat väittäneet sinua fasistiksi. Mm. Ää, miksi, toi, miksi toimit näin? No en lähde tätä asiaa käräjään näin julkisuudessa. Mielestäni kesken olevien esitutkintaprosessien tai tai prosessien julkinen puiminen on epäasiallista vaikuttamista viranomaisiin. Sitä en voi toki estää, jos joku muu haluaa näin toimia, mutta itse en ole tätä asiaa tuonut julkisuuteen eikä kommentoinut sitä julkisuudessa. Tyydyn toteamaan, että on hyvä asia, että että mediakin on nyt ryhtynyt kannattamaan sananvapautta, kun se on ensin 15 20 vuotta läksyttynyt minua ja perussuomalaisia siitä, että sananvapaus ei ole rajaton, että sananvapaus ei tarkoita oikeutta loukata, että kovaakin kritiikkiä voi esittää syyllistymättä loukkaaviin ilmaisuihin. Nyt kaikki tuntuukin kääntyneen aivan päälailleen ja pääkirjoitukset ovat... Pääkirjoituksissa kannatetaan rajatonta sananvapautta ja korostetaan, että sananvapaus nimenomaan tarkoittaa vapautta loukata. Jussi Hallaho, kuten, kuten huomaat, niin minäkin lähdin näihin rituaaleihin mukaan. Tämä tuntuu olevan melkein joka tentissä, mutta ää, lupasin, että puoli puoli 11 mennessä pääset täältä lähtemään kello 10.33. Kerron nyt vielä, miltä tämä kampanjointi on, on tuntunut. Tässä on monennäköistä hassuttelua ja peliä ja leikkiä ja kaikkea sellaista mikä ei todellakaan kadehdituta, kun kattelee tenttejä ja mihin kaikkiin tämä ehdokas katras joutuu, niin alkaa alkaako jo väsyttää? Luulen, että puhun kaikkien ehdokkaiden puolesta, koska olemme tästä väkkäreillä paljon keskenemme puhuneet, että kyllä näitä voisi olla joka vähemmän näitä, näitä että kun niitä on kymmenittäin. Oliko niitä nyt laskettu 40 tai, tai sitä luokkaa? Ja ne eivät oikein tuo suhteessa toisiinsa kovin paljon lisäarvoa. Ehdottaisin kehityskohteena tuleviin ainakin presidentin vaaleihin, että mediat pyrkisivät jotenkin yhdistämään voimiaan hiukan ja järjestämään sitten vaikka tällaisia yhteisiä tilaisuuksia. Se säästäisi kaikkien aikaa ja varmaan tekisi mielenkiintoisempia näistä, näistä keskusteluista. Jussi halla kiitoksia vierailusta. Kiitos. menestystä loppu, loppukampanjaan, loppurutistukseen ja muutoinkin, mitä mukavinta talven jatkoa. Kiitos paljon. Radio Rockin presidentti. Me taas mennään uuden ehdokkaan kautta eteenpäin ja ehdokas oli tänään Jussi halla joka käväisi korporaation vieraana. Maanantaina tulevat uudet vieraat, mutta halla oli tänään perjantaina ja meillä täällä studiossa puimassa Jussi halla ja presidentinvaaleja tutun tyyliin. Minä Harri Muisio ja Jonne Nikula. Kiitoksia. Ja, ja tuota, Helsingin Sanomista olemme saaneet tähtivieraaksi Emil Elon. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Jussi Hallaaho, presidenttiehdokas. Se tuntui aikanaan joskus 15 vuotta sitten, kun hän ensimmäistä kertaa, muistan hänestä kuulleeni, että tällainen ko kovan tason blogisti, blogit olivat tuohon aikaan melko uusia, niin on, ja, ja hänellä on paljon blogilla lukijoita, niin silti tuntui oudolta jotenkin ajatella, että olisi tuntunut, että meillä on presidenttiehdokas nimeltä Jussi halla tämä samainen blogisti, jolla on ihan aidot mahdollisuudet jopa nousta toiselle kierrokselle. Mitä ollaan mieltä? Mä en ole kyllä yhtään hämmästynyt siitä. Päinvastoin mä, on, mä on hämmästynyt siitä, että halla nousu gallupeissa tapahtuu vasta nyt. Et siis, se menee kuitenkin niin, että mitä rakastetumpi sä olet, sitä inhotumpi sä olet. Ja, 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 tota, ja, ja, mitä rakastetumpi ja inhotumpi sä olet, sen enemmän ne, jotka sua rakastaa, sua rakastaa. Ja, ja tämä on niinku ihan selvä homma, että siis täytyy sanoa, että haavistoilmiö on muuttunut sadisti haaleemmaksi tässä vuosikymmenten varrella. Ja, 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 tota, ja, ja, nimenomaan sitten taas niin tota, ympärillä joukot tiivistyy sitä mukaan, kun sitten kilpailu niin kuin, alkaa lähestyä maaliviivaansa. Että mä, mä, niinku, mä, olisin kuvitellut, että Halla olisi mennyt haavistusta ohi jo aikoja sitten. Se, että se tapahtuu vasta näinä päivinä, niin se on oikeastaan aina, mikä muuta yllättää. Niin, tossa tässä on paljon vertailtu, että tapahtuuko tässä tämä haavistoilmiö, mikä tuli 2012, eli että vuoden vaihteen jälkeen haavisto nousi gallupeissa ihan niin törkeästi. Oliko se lähemmäs 10 prosenttiyksikköä silloin tammikuun gallupeissa, mutta maaseudun tulevaisuus, joka julkaisi tällä viikolla tuoreimman Gallupin, sen mukaanhan tämä haavistoilmi haavistoilmiö on aika laimea loppupeleissä. Se olikin vain muutaman prosenttiyksikkö, ja hän ei ole vielä edes puolueen kannatusprosenteissa, eli siellä on vielä aika paljon kirittävää. Joo, on itse totesi tässä haastattelussa, kun näistä Gallupeista nyt vähän kuitenkin halusin kysyä, niin hän, hän muistutti, että perussuomalaisilla puolueillahan on usein käynyt niin, että kallupit näyttävät jotain muuta, mutta sitten äänimäärä, minkä he saavat, ovatkin kalluppeja suurempia. Tämä itse asiassa ei pidä paikkaansa. Mutta t tähän, tämä on se, mi mi mitä perussuomalaiset perinteisesti on käyttänyt. Niin, tätä Joo. he käyttävät, mutta tämä ei niin kuin, tota, viime vaalien perusteella, tämä, tämä heidän väitteensä ei pidä paikkaansa. Jos katsotaan esimerkiksi eduskuntavaaleja viime vuonna, niin perussuomalaiset, heidän ää, kal viimeisimmän kallupin ja toteutuneen äänimä, ää, tota, vaalipäivän tuloksen ero oli pienempi kuin esimerkiksi kokoomuksella, demareilla tai Kepulla. Eli kokoomuskepo ja demarit pärjäsivät muistaakseni paremmin kuin kallupit. Äh, paljon paremmin kuin siis perussuomalaiset kallupeissa. Okei, okei. Okay. Tää on ihan no, mahtavaa, mut, mutta toisaalta... Mulla meni täydestä, mä en ollut näköjään, näköjään tehnyt... Joo, se on, on, on hyvä viestintä ja siis se oli silloin niin jyhtyaikoihin, se piti paikkaansa, mutta ei ole enää nyt pitänyt kyllä vaaleissa. Joo, eikä sillä mun mielestä ole sinänsä mitään merkitystä loppupeleissä, että miten sitten niin Gallup versus toteutunut äänimäärä äh, toisiinsa keskenään korreloi. Musta olennaista on kuitenkin se, että... että tota, et, et, et se, että Jussi Hallaaho, joka tosiaan aloitti tällaisena niin kuin blogosfäärin äh, oraakkelina, mestarina. mestarina, niin tota, hän on oikeasti pystynyt muuttamaan siis äh, suomalaisen politiikkakenttää henkilökohtaisella panoksella niin voimakkaasti, että et meillä on siis selkeästi siis tullut lisää ihan niin kuin kaista, kaistaa tähän poliittiseen keskusteluun. Ehdottomasti. Ja, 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 tota, ja se on oikeastaan musta niinku kiinnostavinta tässä tota, halla niinku vaalikampanjoinnissa, on siis nimenomaan siis se, että et samaan aikaan kun mä tietysti niinku arvostan periaatteista tyyppiä, joka härkäpäisesti kieltäytyy pyytämästä anteeksi mitään vanhoja toilailuja, jolla voisi pitää tietysti kuitenkin niinku <hätä> rikostuomion saamista blogikirjoituksista. Mutta tota, mut mä oon hämmästellyt sitä, että kun... Nyt maailmanpolitiikan arkipäivä on aika tukevasti nimenomaan satanut perussuomalaisten laariin. Keskustelu maahanmuutosta on muuttunut ihan toisen tyyppiseksi, ja, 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 tota, ja niin kuin Vladimir Putin ja hänen kätyreensä tekee parhaansa saadakseen suomalaiset tajuumaan, että jokainen maahan apua pyytämään saapuva ihminen ei välttämättä olekaan viaton. Ni, niin, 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 niin järkisyyden sijaan tässä edelleen siis se vähän, mitä tässä nyt on oikeasti Ressa-vaalien tiimoilta keskusteltu, niin se on edelleen ideologista. Mm. Se on niin alkuka pragmaattista. Ja, ja, ja siinä mielessä se on kiinnostavaa, että samaan aikaan kun halla on onnistunut kirjoittamaan ikään kuin uusiksi tämän, tämän niin kuin, niin kuin, eh, tai is, ison kuvan suomalaisesta valtakunnan politiikasta, niin, niin he ei ole modifioineet näitä peruspilareitaan vastaamaan sitä tilannekuvaa. Ja sitten tämä maahanmuuttokysymys on myös ehkä sellainen sokea piste ollut heille aika pitkään. Ja sitten siihen liittyy myös tämä Jussi halla on ehkä suurin virhe, minkä hän on tehnyt. Se oli vuonna 2019, kun Euroopan parlamentissa hän meni tähän identiteetti- ja demokratiaryhmään, joka on maahanmuuttokriittinen porukka. Mutta sitten se liittyy, <coughs> siinä oli paljon myös tämmöisiä oikeista voimia, jotka jälkikäteen voidaan myöntää, että hän oli niinku hyvin venäjämielinen ryhmä. Halla on myös myöntänyt sen sitten niin jälkeen, että tämä oli ehkä virhe, mutta sit, siitähän nyt ei ihan hirveästi puhuta tästä vuoden 2019 päätöksestä, mihin he sitten meni. Taitavaa viestintää tosiaan on ollut perussuomalaisilla tässäkin mielessä, kun on todettu, että halla on aina ollut oikeassa Venäjän suhteen, mutta tämän tyyppinen rasti sieltä kuitenkin, eikä mm. mitenkään vähäpätöinen rasti ei, ei, ei missään nimessä ei, vähäpätöinen. Ei, missään nimessä vähäpätöinen, mutta tota, ollaan rehellisiä. Silti Jussi halla ja perussuomalaisten syntilista, mitä tulee itäsuhteisiin, on niin mitättömän lyhyt, on. suhteessa kaikkiin muihin puolueisiin. Toki tietysti osaltaan tässä auttaa puolueen lyhyt historia. Jeep, ei ole mutta... tehty kompromisseja. Ei, mm. mutta et, et, just nimenomaan siis sillä, että et, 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 jos Jutta Urpilaisen vaalikampanja tähdiksi tulisi niin kuin Eero Heinaluomat ja Paavo Lipposit ja muut. Anton Rönholm, niin, puolussihteeri, joka on niin, myös näissä kaasuputkissa. Niin, no, niin, niin silloinhan siis niin kuin oikeasti Urpilaisen kannatus kääntyisi negatiiviseksi. <laughs> että et, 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 niin se oikeasti, että, että, että siis... Kun vielä Halla-aho menee ja myöntää tämän virheen, toisin kuin kaikki muut, jotka taputtelee sen parhain päin, niin, niin, niin sitä enemmän mä just ihmettelen sitä, että kun hänellä olisi mahdollisuus loistaa, mutta nämä sokeet pisteet kuitenkin edelleen hallitsee aika pitkälle tätä. Halla-ahohan on näissä vanhoissa kirjoituksissaan, mennään nyt sen verran niihin, hänhän on antanut kyytiä. Suomen ulkopolitiikan kulloisellekin johdolle, Tarja ulkoministerin aikana toimineelle, pitkään toimineelle erkkituomiojalle. Heineluoma on saanut kyytiä, pääministeri Matti Vanhanen on saanut kyytiä ja juuri kyseessä idän suhteet. Mm. Ja halla on halunnut muistuttaa, hänen puheensahan on aina semmoista hyvin filosofista, niin kuin tiedetään, että Suomessa ajatellaan aina Venäjää yhden vuoden, viiden vuoden tai kymmenen vuoden periodilla. Ehkä joku rohkelikko jaksaa miettiä vähän pidemmälle, mutta kun pitäisi muistaa, että niin kauan kuin Venäjä on ollut entiteettinä olemassa 1200-luvulta lähtien, se on aina uhannut naapureitaan. Ihan turha miettiä viiden vuoden, kymmenen vuoden säteellä, kun pitäisi miettiä, että näin on aina ollut. No, hän, Tässäkin hän on kiusallisen oikeassa. Hän on siis oikeassa. On, on to. Ja, mutta, siis toisena. Ja, mutta, mutta se, että kun tässä saa niinku huutia, joku, joku Tarja Halonen on saanut paljonkin, paljonkin hänen blogissaan kyytiä, niin, niin kyllä hänellä sellainen, jotenkin niin tänäänkin aamuna, kun tähän viitattiin näihin, tämän tyyppisiin kirjoituksiin, niin kyllä hän antoi ymmärtää, että ei tässä nyt ollenkaan pahitteeksi voisi olla, jos meillä edelleen olisi joku tällainen sovintotuomioistuin, jossa etelä-afrikkalaiseen tyyliin käytäis vanhoja syntiä läpi. Niin <tuhun> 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 no siis, <tuhun> Hän ei olisi pahoillaan, vaikka nyt tällaista tarvetta sinänsä. <tuhun> niin, nyt. mutta on nä taas toisaalta just näitä, että sun on hirvittävän kiva toimia tuollaista niin korkealentoista, ää, tällaista niin kuin demokraattista instrumenttia, koska se tiedät, että sä teetä teetä tulossa. Mm. Ja samaan aikaan sä pystyt niin kuin osoittamaan, että enhän mä nyt tässä niin kuin mitenkään niin kuin henkilökohtaisesti on niin tältä tälle vittuuntunut. Mutta mun nähdäkseni tarttisi käydä tämä suuri yhteiskunnan keskustelu, jossa hän ei myöskään ole väärässä. Mutta niin tosiasia on kuitenkin siis se, että samalla tavalla kuin niin kun, niin kun pelkästään niin kun koronapandemia politisoitu Suomessakin niin paljon, että me koskaan tulla saamaan järkevää, puolueetonta, niin viileää, objektiivista arviota siitä, että mitä asioita tässä voi tehdä paremmin ja missä onnistuttiin. Ni, niin, niin koita nyt sitten vetää niin Suomen idän suhteet Tälle lennosta lennosta niin. Hmm. Niin alkaa jostain niin siis vuodesta 17. Ja kyllähän Hallaho senkin myönsi, kun tähän, tähän mentiin, minäkin menin vähän tämmöiseen hänen, hänen filosofiansa nyt sitten mukaan, kun hän on todennut, että Suomessahan silloin kylmän sodan jälkeen elettiin fukujamalaisessa hengessä, jossa liberaalidemokratian universaali majakka jota kohti maailma vääjäämättä kulkee. Mä oikein otin tämän lauseen ylös. Helvetin ni sanottu. <laughs> Niin, niin Kyllähän hän myönsi, että kyllähän itsekin oli sellaisessa euforisessa tilassa silloin 90-luvun alussa parikymppisenä ihmisenä. Ollaan suurin piirtein samanikäisiä, mä oon pari vuotta nuorempi. Jossa ihan oikeasti uskottiin, että kyllä vanhat neuvostotasavallat Venäjän johdolla, kyllähän niistä kehittyy tällainen länsimainen demokratia, mitä me esimerkiksi olemme tai joku Ruotsi on. Koska voiko tämän paremmin asioita enää maailmassa hoitaa, niin, niin me, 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 kuvittelimme itsestämme aivan liikoja. Joo, siis tämä on ihan totta. Siis, niin ja kun... hänkin oli siinä euforisessa tilassa. No siis koko suomalainen yhteiskunta oli, että mä totta, niin, muistan kyllä, että herätin niin, hiukan hämmästystä lepako kuppilassa kiroilessa niin ottavan sopimusta. Että, niin, niin... mutta et, niin, tosiasia on just siis se, että ajatus oli, että Venäjästä tulee demokraattinen valtio, niistä tulee hyviä kapitalisteja mutta et kyllähän se niin kuin, aika nopeasti kävi ilmi. Tämä jälkimmäinen on toteutunut mukavasti on, tiettyjen ihmisten kohdalla. On, niin kuin, suurimmat merkit venäläistä Venäjän romahduksesta ja niin se, mitä kaikkea hyvää siitä Suomeen tuotiin, oli se, että kun olin varusmiespalveluksessa Haminassa kesällä 1991, niin, tuota, niin, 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 vastaan tulevat sitten itänaapurit niin, niin väläytteli avoimia kämmeniään ja toisessa oli niin kuin vodka kympin pilu 50. Ja, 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 ja niin kun, tota, oli ne keskeiset sitten vientituotteet, mitä niin kuin PK-sektorilla oli länsimaille tarjota. No, Äläkä unohda sinkkiämpäreitä. Minä muistan aikanaan Salossa vanhassa kotikaupungissa, kun Finfleuri vanhassa tehdaskiinteistössä oikeasti tehtiin vielä vaatteita ja sehän kävi neuvostokauppaa hyvin paljon. Ja joskus oli, oli tilaisuus nähdä, että minkä tyyppistä kolttua itänaapuri lähtee, niin täytyy myöntää, että ehkä ne sinkkiämpärit olivat jopa ylimitoitettua hintaa <tuh> si no. siitä, roinnasta. Mutta se siitä, mennään takaisin tähän päivään ja mitä halla vastasi kysymykseen, minkälaisen presidentin Suomi Jussi Hallaahosta saisi? Äänestäjä on näissä vaaleissa siinä mielessä siunatussa asemassa, että lähes kaikki tarjolla olevat ehdokkaat ovat toimineet erilaisissa näkyvissä funktioissa vuosikausia ja äänestäjän ei näin ollen tarvitse ostaa sikaa sekissä eikä kuunnella ja uskoa pelkkiä vaalipuheita, vaan ehdokkailla allekirjoittanut mukaan lukien on ollut paljon aikaa antaa näyttöjä omista taipumuksistamme ja prioriteeteistamme. Presidentti Podcast. Jälleen kerran hyvin hallaahomainen vastaus. Pieni ja simppeli. Mm. Joo, ja tietysti myös niin kuin sillä tavalla hirveän fiksu vaalipuhe, että hän ei oikeasti luvannut mitään. <laughs> Tehkää omat johtopäätöksenne, tyypit. Mm. <laughs> niin. Mutta mut siis saman aikaan jälleen kerran siis se, että, että tota, nyt äh, halla niinku, hinku presidentiksi todennäköisesti niinku, on aika lailla nolla. Siis hän tykkää oikeasti niinku, funtsia itsekseen. Eihän hän viittynyt puheenjohtajana. Eikä, mm. eikä, hän niin siis sinänsä niin selkeästikään niin näytä olevan niinku bändihommissa solisti. Mutta niin, mut siis tosiasiahan on se, että niin hallahokin kohdalla huolimatta sitten näistä uhkakuvista, joita tuolla nyt sitten vaaliteltojen kupeessa toisissa klikeissä koitetaan lanseerata, niin siitä tulisi ihan, ihan särmäpressa. Mm päinvastoin, siis sehän olisi niin katastrofi niin perussuomalaisille, kun hän joutuisi sitten niin keskittymään pitämään puheita ukrainaaksi niin ukrainaksi ja niin kirkkoslaaviksi pitkin poikin kansainvälisiä tapahtumia. Ja, ja heiltä puuttuisi niin periaatteessa tätä niin intellektuelli dynamo siitä omasta arkipäivän toiminnasta. Kivi jalka niin se kivijalka tavallaan lähtee sitten tuonne presidentin linnaan. Mä vaan mietin sitä Hallaahon mahdollista toista presidenttikautta. Täältä ehkä vähän edellä. Mä, mä, perustelen tätä, tätä, miksi menen jo toisen, hänen toiseen presidenttikauteensa, on se, että kun hän aikanaan luopui perussuomalaisten puheenjohtajuudesta, niin saatatte muistaa sen, että hänellähän oli tällainen kirje, Totta. jonka hän jätti jollekin luotetulle. Nyt en maksa, jaksa muistaa, mihin hän se jätti, mutta se on, ju, tulee julki vasta siitä hetkestä kymmenen vuoden kuluttua, joka ajoittuu hänen mahdolliseen toiseen presidenttikauteensa, niin tuleeko sieltä joku sellainen skandaali paljastumaan, jolloin me ollaan <laughs> valtakunnan oikeudessa <istuvan> presidentin kanssa? <laughs> Jos muistatte joo, tämän, joo. Erinomainen huomio, erinomainen muisti. muisti tota Mutta se ensimmäinen pressakausi mennään kyllä vielä ilman kirjejulkistusta, koska ei tästä puheenjohtajuudesta luopumisesta vielä niin kauan ole. Ei. Sitä ei vieläkään tiedetä, kenelle hän sen jätti. Niinpä, niinpä. On, että, on spekuloitu, että onko se joku toimittaja. Nyt tässä on tämmöinen Mexican stand -off, kaikki katsoo toista. nimenomaan onko, tästä. Onko, <laughs> onko se onne sinulla? Mä, totani, mä, mä, en voi kommentoida. En, en, kiellä, mutta en myönnäkään. Niin, niin. Ei kun vakavasti, niin tota, mä, mä, kuvittelisin, että tota, tässäkin tapauksessa niin Jussi Hallaho tuskin Jaksanut, niin kuin, hän jaksaisi, mutta hän ei vaan varmaan pätkääkään niin kuin, viitsinyt vaivata päätään sellaisella mahdollisuudella, että hänestä tulisi presidentti. Mä kuvittelisin, että näissä vaaleissa hän on niin kuin, aika pitkälle velvollisuudet tunnosta perussuomalaisia kohtaan ja tietysti myös niin kuin, sitten halusta niin kuin, tuoda julki itseänsä. Koska, koska tota, onhan se myös niin kuin, ihan totta, että se mitä tällä hetkellä niin, tota, perussuomalaisilla on, niin heillä on kuitenkin ihan tukeva asema hallituksessa. Kannatus on pysynyt aika lailla erinomaisena siitä huolimatta, että erityisesti demarit toivoivat, että mm. niin tämä hallituksen oikeistopolitiikka nyt sitten veisi maton jalkojen alta. Tapahtui tämä 2015 ilmiö, millä heidän kannatus puolittui. Niin, mm. mutta et siis että et on itse asiassa on aika kova valuttaa kansainvälisillä areenoilla ja, ja tota, perussuomalaiset puuttuu nyt kuitenkin niin kuin korkea EU-virkamies. Niin, se on ihan totta. Ei ainakaan itselleni tule mieleen ketään. Ei, mutta niin kuin tässä no. kun hän tota, niin, niin jaksaa käydä hymyilemässä, niin kuin miten se amerikkalaistaan todetaan, niin kuin halaamassa vauvat ja pussaamassa pyllyt, mikä on niin kuin vaalikampanjan niin kuin lyhyt määritelmä, niin tuota, hän, hän kasvaa arvossa ei ainoastaan Suomessa. Et profiili nousee ja, ja siitä, tulee siis, siitä tulee lisää natsoja ja hihaa. Mä olin sillä tavalla yllättynyt halla presidenttiehdokkuudesta, kun muistaa, että hän, luopuessaan perussuomalaisten puheenjohtajuudesta, hän jotenkin totesi myös siihen malliin, että hänelle ei ihan välttämättä nyt sovittama tällainen esilläolo kaiken näköisissä kissaristiesissä, hän nyt semmoista termiä käyttänyt, mutta näin mm. jäin käsityksen, että hän kuitenkin taustaltaan hyvin vahvasti tutkija ihminen, akateemisen maailman edustaja. Hän ei ole samanlainen linssilude, mitä esimerkiksi Mika Aaltola, joka tässä meillä aikaisemmin oli jo käsittelyssä, vaan hän on semmoinen aika lailla Tyypillisen tutkijan prototyyppi, että hän tykkää vetäytyä tähän, tähän kuoreen. Mutta nyt kun on, kun on presidentinvaalikampanja kyseessä, niin hän on joutunut juuri tähän halamaan vanhukset ja pyyhkimään lasten pyllyt ja osallistumaan jos jonkunnäköisiin median kehittämiin hassutuksiin, kaikesta päätellen aika lailla vastentahtoisesti, mutta silti hän on näihin mennyt mukaan. niin Siksi yllätti hänen presidenttiehdokkuutensa, että hän niin. Tiesi kuitenkin, että tällaista on tulossa. Mun mielestä se on, kuin, niin, hän, hän, hän on toistanut tätä pitkään, että hän on tällainen tutkija, joka ei tykkää olla esillä, niin siihen nähden hän on tota, valinnut aika poikkeuksellisen työuran poliitikkoina. Mm, mikä on, hän oikeasti olisi sellainen ihminen, joka ei tykkää olla esillä ja vähän niin, tykkäisi olla taustalla, niin miksi hän ei sitten. Just... Hän, hän kommentoi tätä itse, että hän joutui poliittisten kantojensa vuoksi Dispoon yliopistolla. Ja mun on helppo uskoa tämä. Se voi olla totta. Että sä pyörit siellä. Yliopistomaailma kuitenkin pyörii niin, että sä pyörit siellä dosenttina vaikka lopun ikässä ja, ja, ja kukaan ei koskaan tule ehdottaa sulle niin apulaisprofessuuria tai professuuria, saati, että saisit se tyyppi, jonka ympärille rakennetaan joku niin kuin isompi klikki. Koska, koska tuota, jos et sä jaa sitä maailmankatsomusta, joka siellä on, niin sä oot aika helposti aika yksin. Ja, ja, ja täytyy niin kuin muistaa, että, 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 että niin kuin akatemia on aika turvoksissa tällaista aika niin kuin vähintäänkin vaaleanpunaista niin kuin halailua. Että, että siis kyllä se suomalainen niin kuin yliopistomaailma, niin, niin, kyllä siellä se on aika vaikea kuvitella, että siis niin kuin jos nyt jostain syystä halla päätyisi hakemaan töitä jostain suomalaisesta yliopistosta, niin siellä menisi niin oppilaskunnat lakkoon, kun ilmoitettaisiin, meillä on nyt kuulkaa niin muinaiskirkkoslaavin uusi professuuri, ja, ja, politiikastakin tuttu Jussi Hallaaho. Mestari tulee. Joo, siis siellä olisi kuulen niin tiedätkö, rastatuka tois niin kuin perkele paitoineen kahlinnut itsensä sisalkahleilla siihen niin tofu kärryyn ruokalassa. Ja, ja tota, niin, niin olisi että tota, siinä kuin, hyvä kun pilveä vetää väliin, Ilmaa se, tulee vaan ulospäin. Se, sekin vielä, joo, joo. olemme pilvilakossa, jos halla tulee profiksi. Ei, kun mä siis sillä, että niin tämä, mutta siis toinen juttu on myös siis sellainen, että, että, että nyt jos me ajatellaan tässä, me Suomessa niin kuin, äh, oltiin kovin innoissaan tässä just kun tota, äh, Sanna Marin sai jonkun kansainvälisen manageritoimiston kanssa tehtyä diilin mahdollisesti pidettävistä puheista. Ja, ja pääs, Walker. Joo ja mm. pääs Tony Blairin niin kuin think tankkiin duuniin. Niin, niin, tota, niin, loppupeleissä tuossa niinku poliittisessa äh, niin slaississa tätä meidän maailmankatsomuksesta pizzaamme, niin, niin, ton sortimentin ekspertiisistä ja ajattelusuunnasta, ideologiasta on aika paljon tarjontaa. Mutta se, mitä puuttuu sitten tällaiselta vähän tota kireemmältä ajatushautomolta, niin on, on oikeasti niinku Itä-Euroopan ja ylipäätään Euroopan niin, kun, niin kun, ja kulttuurin syvällisempää ymmärrystä. Mm. Et, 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 se tutkijan saattaa hyvin löytyä jostain siis, niin kun, New Yorkista tai Brysselistä tai mistä päin tahansa. Mut, niin mä, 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 väitän, että siis, tässä on, niin kun, Halla on, kannattaa sietää kaikki tuo, koska hän, hän, hän nimenomaan siis, niin kun, hän, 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 on niin kun, uskollinen omalle viiteryhmälleen, samaan aikaan hän kasvattaa arvoansa, ja, ja tota, niin, niin pystyisi tietysti myös niin kuin nostamaan sitten tässä niin kuin just kaiken niin kuin lasten pajaamisen ja pussailemisen niin ohessa myös sitten itselleen tärkeitä asioita esiin keskustelussa. halla -hosta on muuten muistettava, ja mitä tulee hänen akateemisen uransa, niin ymmärtääkseni hän oli erittäin arvostettu ja pidetty opettajaa, ja moni, moni on pitänyt häntä ihan parhaimpana opettajana, mitä hänellä on ollut. Tämä taanoisessa Helsingin Sanomien isossa, isossa jutussa tuli esille. Joo, kyllä varmaan. Siis ja, ja, tämähän on niinku siis just tätä, että, että loppupeleissä niin, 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 niin äh, tässä on se, että kun... kun, kun just se, että, että, et niinku, hirvittävä niinku, hallahan on vahvasti niin demonisoitu tietyissä piireissä, ylistetty tietyissä piireissä. Ja, ja, ja tämä, niinku, tää niinku, tää polarisaatiohan niinku nousee ensimmäisenä esiin, kun hänestä puhutaan. Mutta, että tota, mutta niinku todennäköisesti hänkin on suurimman osan aikaa niin kuin aika tavallinen kaveri. Hänhän mm. siis yep. niinku, hän on siis erittäin mukava ja erittäin hauska. Hän on, hän hän On, se on niin sellainen, yleensä toiset ihmistä, jotka tulee myyttejä tietyllä tavalla. Et, et, on, on jo niin kuin, se on vähän sen epäinhimillinen hahmo. Et, et, Seuraajille hän on niin kuin, tota, erittäin ylistetty ja taas, niitä, vihan, niin ne vihaa niin paljon, että ne vähän niin dehumanisoi hänet. Joo, joo, siis hän on tietyllä Suomen politiikalle niin kuin, tota, sitä, mitä Marko Byström on et, et, et sä, sä, sä et voi olla niin kuin, neutraali. Jop. Siis empä malta olla tässä yhteydessä kertomatta tilannetta, joka sattui tämän aamun haastattelua ennen. Meillä meillä oli uutiset menossa ja halla istui siinä, ja odotteli, että uutiset loppuu Himin, Himin kappale oli vielä siinä sitten tulossa. Hän ei niin himistä muuten välitä, hän teki. Oho. Ja se se, on, se köykästä kamaa. Se on kuitenkin, pitäisi niinku lyödä syvempää alavirettä. No mä mä kysyin ihan tahalla, niin mä tiesin. <laughs> Mutta kuitenkin, niin, äh, siinä kun hän uutisia kuunteli ja jotain, jotain pientä smoltolkia, siinä, siinä todettiin, niin yhtäkkiä hän havahtui ja, ja huomasin, että okei, hän haluaa ääntä kovemmalle. Ja laitoinkin sitten, kun meillä oli uutisissa tämä maaseudun tulevaisuuden tekemän tutkimuksen, vähän tämmöinen spin-off, eli ketkä ovat epäsuosituimpia ehdokkaita nykyisestä ehdokaskatrasta, ja Hallahohan oli siinä kirkkaasti kärjessä, oliko nyt 46 prosenttia vastaajista, ei voisi kuvitella äänestävänsä Jussi Hallahoa ja hän kuunteli tätä varsin tarkkaavaisen oloisena, ja Vähän, vähän jännitinkin oikeasti, että mitenkö hän, hän kommentoi, mutta sitten hän alkoi hymyillä, no kuitenkin alle puolet, <laughs> Että kyllä, kyllä hänestä löytyy siis, muuta, muutamia kertoja on häntä päässyt haastattelemaan aikaisemminkin, milloin on ollut mitkä vaalit sitten kyseessä, niin hänestä löytyy yllättävän paljon sellaista itseironian tajua, hän on, hän on älykkäästi hauska, siis se hänen ulkoinen habituksensa vaan ei anna semmoista ihan täyttä kuvaa. Hänestä. Hän, on, hän on oikeasti, hän välillä nykyään jopa hymyileekin. Kyllä, kyllä. Juu, aika julkisestikin ja, vielä. Ja on tuo aika kova paikka sille, että sä kuuntelet valtakunnan radiossa, että alle, niinku about puolet Suomesta ei halua sua. Joo. Niinku, Mutta mut sekin <laughs> no, on, et, monilla menisi tunteisiin. Mä, mä, siis, mä, mä sanon suoraan kyllä, että mä, mä arvostan miestä, koska siis henkilökohtaisesti mä olisin pressaehdokkaana ja 46-pinaa ilmoittaa, että ei vittu ikinä Nikulaa. Mä hakkaisin sen luvun mun rintalihakseni. <tosilta> Sä oot prosentti. Mä, 46%. Mä, mä kävelisin joka paikkaa ilman paitaa sillä <tosilta> ja, Mutta Se on oli, se oli jotenkin hauska tilanne kyllä, hän hyvin tarkkaavaisena kuuntelee. Okei, okay, 46 jo, että alle puolet kuitenkin. Että, no. että olisi varmaan, mä lisäsin itse siihen, että, niin, että Väyrysellä olisi varmaan vähän isompi vielä tuo <tosilta> <tosilta> Harmillisesti vaan siinä sitten jouduttiin, jouduttiin jo lähteä, lähteä duuniakin tekemään. Mutta kuitenkin tämä äh, vaalikamppailu, mitä tässä on käynyt, Käyty, niin yllättävän hyvin minusta Jussi Hallaaho on uinut niin sellaisissakin tilanteissa, jotka eivät välttämättä ole todellakaan hänen ominta aluettaan. Niin, kuin, niin kuin tässäkin podcastissa on useampaan kertaa otettu esille tämä lasten edessä ää, käytävä, käytävä ää, tentti. Niin, niin Hallaaho minusta pärjäsi siinäkin, vaikka hän tässä poten potenssilaskussa nyt Saattoi olla jopa vielä huonompi kuin Alexander Stube. Joo, mutta mut siinä on niinku nimenomaan, musta tässä on se, että et siis, hän on pärjännyt aika hyvin, koska just se, että kun, kun sä oot fiksu ihminen, niin sä osaat sopeutua ja mukautua tilanteisiin ja vieläpä mm. niinku tartto ottaa aloitteen niissä. Mutta, mutta tota, olennaisempaa tässä on nimenomaan just se, että hän niinku, tässä niinku isossa kuvassa parhaiten palvelee sitä, niinku, sitä kulmaa poliittista kentästä, mistä hän ponnistaa. Ja, ja tota, kiinnostavaa tässä on nimenomaan ollut se, että hän ei ole, niin kuin, hän ei ole lähtenyt tähän niin kuin sitten niin kuin, niin kuin sanaston uudistukseen ja, ja, ja niin niin siis loppupeleissä hän on itse asiassa pidätellyt hiukan tätä niin kuin, niin kuin normalisointiprosessia, mitä esimerkiksi Purra ja nämä profiili niin profiiliperussuomalaiset nyt sitten eduskunnassa ja hallituksessa on käynyt. Et hän on ottanut hiukan niin kuin askeleen siitä niin kuin ulos. Että et, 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 et just se, että tässä on ollut aika mainioita hetkiä tarttua nyt siihen, että te tajutte, että sulla on puoluekaverina jätkä, joka uskoo väestönvaihtoteoriaan ministerin salkulla mm. ja näin päin pois. Ett, että siinä on, se on, se on, hän on hyvin taitavasti itsensä asemoinut ja jos me palataan siihen kysymykseen, että millainen presidentti hänestä tulisi, niin, niin, niin tämä hänen niin kun, niin kun riippumattomuutensa tästä niin kun, omasta komppiryhmästään niin se on poikkeuksellisen vahvaa. Tämä mestarin asema merkitsee sitä, että hänellä on niinku tuki, mutta hän ei ole riippuvainen. Mm. Se on aivan toinen kuin olla urpilaisella tai niinku stubbilla tai haavistulta reenillä. Ja sitten koska hän ei ole aikaisemmin poliittisella uralla ehkä joutunut tekemään mitään kompromissia, hän on riippumaton myös kaikista menneistä synneistä. Mm. Juuri näin. Hän, hän, hänellä on täysin poikkeuksellinen asema tuossa. Mutta tämä kyllä hyvä pointti tästä, että riippumaton siitä omasta komppiryhmästä ja kun vertaa perussuomalaisten pitkäaikaisimpaan puheenjohtajaan Timo Soini. niin hänhän oli taas sitten täysin riippuvainen siitä Kyllä. komppiryhmästä, ja hän oli joka käänteessä joutui komppiryhmän edesottamuksia niin niihin vastaamaan, ja milloin mistäkin saaren töräytyksestä oli kysymys, niin ei, ei halla olla ole tällaista rastia. Ei, mä... Hänen, hänen suosionsa ei ole tavallaan yhteneväinen perussuomalaisten suosion kanssa. Niitä on hyvin harvassa, tällaisia toll poliitikoita. ollut tällaisia politikoita. Niin kuin, kokoomukselta tulee ehkä mieleen joku Elina Valtonen, joka on vähän samanlainen. Että, kyllä. Et, et siellä on se oma porukka, joka äänestää häntä. Tapahtui kokomukselle mitä vaan. Niin, ja jotenkin Ben niin, niin, Ben, tuli, ben Vähän vanhem, vanhemman polven. Joo, kyllä. Töölö äänestää Benin kyllä <laughs> sinne sisään. Tapahtui kokoukselle mitä vain. Presidentti Podcast. Mutta sitten tämä halla kuten hän tuossa haastattelussakin totesi, niin on, on semmoisia rituaaleja, jotka toistuu joka, joka, kerta hänen haastatteluissaan, on se, että mennään näihin hänen, tai hänen saamaansa tuomioon, eikö se ole ihan korkeimmassa oikeudessa vahvistettu tämä Joo, hänen, ei... hänen sakkotuomionsa kansan, kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, ja siitä hän sai yhteensä 400 euron sakot, jotka, jotka nyt on ajat sitten jo kuitettu. Ja niistä... Maailman halvin vaalikampanja. <laughs> no käytännössä näin. Mutta hän totesi, että se on semmoinen pakollinen rituaali, joka toistuu vaaleista toiseen, että tästä kysytään. Mutta nyt sitten tällaisena uutena kierteenä on tullut sananvapauskysymykset vähän toisella tavalla. Nimittäin halla teki tässä taannoin rikosilmoituksen kahdestakin eri ihmisestä, jotka ovat häntä kutsuneet fasistiksi sosiaalisen median alustoilla. Ja kuunnellaanpa mitä Hallaho nyt sitten näistä rikosilmoituksista on mieltä. Eli kysymys kuului, miksi hän toimi näin? No en lähde tätä asiaa käräjäämään julkisuudessa. Mielestäni kesken olevien esitutkintaprosessien tai, tai prosessien julkinen puiminen on epäasiallista vaikuttamista viranomaisiin sitä en voi toki estää, jos joku muu haluaa näin toimia, mutta itse en ole tätä asiaa tuonut julkisuuteen eikä kommentoinut sitä julkisuudessa. Niin, hän ei nyt halua lähteä tähän julkisuuden altarille ollenkaan spekuloimaan näitä, näitä asioita. Kyllä mä tulkitsin, että tämä ajankohta oli aika lailla otollinen nyt tehdä Tehdään nämä rikosilmoitukset. Ihan varmasti. Ja, ja tässä, tässä, päästään hyvään julkiseen keskustelun aiheesta. Kyllä joo, mutta siis samaan aikaan mä taas niinku siis, äh, joudun jälleen kerran nostaa hattua hallaa aholle Siis lähtökohtaisesti homma menee niin, että kun esitutkinta päällä tai, tai niinku oikeudenkäynti on päällä, niin sä et kommentoi. Mm. Ja, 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 silloin siis tota, niin, niin nyt sitten, että kun sanotaan nämä niin oikeuteen haastattutyypit ovat sitten asiasta vähän niinku mussuttaneet ja nillittäneet, niin, niin asetelma on aika selvä. Että, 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 totani, että, toiset tajuu niinku etiketin ja toiset ei. Mm, joo, ei siis kesken olevaa prosessia tuossa ihan turha lähteä kommentoimaan, eh. että, että antaa oikeuslaitoksen tehdä sit omaa työtänsä. Pakko kyllä sanoa, että on mielenkiintoinen myös tämä niinku, keissi kokonaisuudessaan, koska tämä sana sitä on käsitelty Suomen oikeuslaitoksessa todella vähän. Et, et julkisuudessa on muistaakseni ollut vain yksi vuodesta 2020, kun vasemmiston paikallispolitiikko sai sakot fasistiksi nimittelystä. Ja se on ainut tällainen niin kuin tunnettu tapaus. Että halla kyllä vähän tässä nyt ehkä luo maaperää uudelle tota, todellisuudelle myöskin, että mit, mitä kaikkea saa sanoa ja mitä ei saa sanoa. Ei, joo, ja mä mietin, että, että onko tämä niin siis oikeasti ollut vaan sellainen, että jurppi se, että Ilkka Kivi laittoi tämän fasistipäivän. Kivi. Iikka Kivi, Ika -kivi anteeksi. Myönnä suoraan aina tutustunut miehen tuotantoon laajemmin. Niin, tota, niin, että, että kun se kaveri kommentoi, haukkui häntä fasistiksi siinä kommenttikentässä, joka Viestipalvelu X levisi kansainvälisesti, kun se oli se viestiketju, jossa ylistettiin hallaahon Ukrainaksi Ukrainan parlamentissa pitämää puhetta. Ja, ja, ja sitten kun se oli siis niin kun, 3000 kommenttia kuolaavaa ihailua ja ylistystä, mm. niin, niin kivi katsoi asiakseen ja sitten käydä torppaamassa kundi siellä. Ja, ja, ja tota, mä luulen, että tämä oli niin se mikä hallaaho tässä vähän nyppi. Et, et jos Suomessa hän olisi niin mennyt haukkumaan julmemmillakin sanoilla, niin luultavasti hän olisi kohottanut olkiaan. Että et, et se, että nyt tullaan sitten niinku puukottaa selkään niinku hänen, tapaa hänen kansainvälisen debyyttinsä mm. yhteydessä. Et, tuota, niin, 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 se saattaa olla se, mikä se jurppi toinen, vaan sitten ehkä se, että nyt tässä niinku nimenomaan siis, kun, kun, me on nähty, niinku, ja tämä on sitten tämä niinku tää salaliittoteoria, niin kuin, äh, poliittisen kentän toiselta laidalta. Me on nähty tässä niin pesukarhukravatit, me on niin kuin, kuultu ministerin puhuvan väestönvaihdosta, meillä on niin kuin, jatkuvaa tätä niin kuin, kaksoisviestintää, meillä on terminologian normalisointia, niin kuin, uuden terminologian esittelyä, niin kuin, jatkuvaa hiljasta niin kuin, tällaista orvelilaista niin siis, pyrkimystä muuttaa tavat ja termit, joilla me puhutaan ja ilmaistaan asioita. Ni, niin onko tämä sitten seuraava askel siihen suuntaan? Ja sitten siinä voi olla myös sellainen, että Hallahohan teki silloin 2020 myös ä, erittäin näkyvän irtioton fasismista, kun tämä perussuomalaisten ä, nuorten toinen varapuheenjohtaja Toni Jalonen ilmoittautui fasistiksi, niin Hallahohan silloin heitti Jalosen ulos ja silloin muistaakseni Eikö nuoret, silloin se ryhmä vähän niin kuin loppui. Se oli niin sen, se meni uusiksi joo, jeep, niin se, meni joo, siellähän jeep, oli muitakin, jeep, muitakin jeep, töräytyksiä. Jep, ja se oli halla tällainen aika suoraselkäinen niin rajaveto, että hei, me ei olla fasisteja, jo, nyt te lähette helvettiin tästä. Niin, ja mä kuvittelen ihan rauhasti siis se, että, että siis äh, fasistihan on äh, niin kuin määritelmän kautta, niin fasisti on henkilö, joka ei, ei puhu eikä ajattele niin kuin halla että siis, mm. että sä voit, jos sä olet eri mieltä hänen kanssaan, niin sä voit ruveta muovaamaan, väittämään fasistiksi. Mm. Mutta, mutta et siis niin kuin loppupeleissä, niin se, siis, että jos sä uskot demokraattiseen prosessiin niin, ja kansanvaltaiselle yhteiskuntaan, niin sä et voi olla fasisti. Ja silloin niin, kuin siis niin kuin se ei ainoastaan ehkä käy niin kuin silloin niin kuin hermon päälle, että pilkataan, vaan myös se, että pilkataan väärin. Mutta oliko tämä rikosilmoitus tai rikosilmoitukset, siellähän oli myös toinen. Toinen nyt en muista tämän äh, oletetun nimeä, jota kohtaan hän rikosilmoituksen teki, mutta fasisti-sanan käytöstä siinäkin oli, oli kysymys. Niin, äh, koetteko, että tässä on hallaaholla aitoa suuttumusta näitä ihmisiä ja heidän käyttämiä ilmaisuja kohtaan, vai oliko tämä taitava temppu äh, vaalikampailun tiimellyksessä? Mä luulen, että se oli taitava temppu yleisen niin henkilöbrändin kannalta. Et siis monia asioita voidaan mennä ja sanoa, mutta jos se on haukutaan fasistiksi, sä et siihen, niin sä implisiittisesti myönnät, että näin on. Mm. Et se, se on hankala tilanne, että mm. et se, niinku, niin, et se on just se semmoinen, niinku, että jos joku haukkuu sua niinku, homoksi. Niin, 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 eksperiteinen suomalainen tapaus se, että en ole, mutta tunnen monia, ystäväpiirissäni on monia. mutta tulee et hyvin niin, toimeen. Niin, mut, että, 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 ylipäätään kaikki tämä, millä haukutaan, niin sillä pyritään niin kuin nolaamaan ihminen, sillä pyritään niin kuin jonkun luonteen piirteen tai niin tässä tapauksessa ideologisen piirteen takia mitätöimään se ihminen. Mutta fasisti on yksi niin kuin ladatuimpia termejä, ihan niin kuin, siis, minkä tahansa kielen historiassa. Hmm. Että, et, siis, et, niin se, se, sä oot niin kuin, jos, sä, jos sä et kiistä olevasi fasisti, kun sulla sellaiseksi syytetään, niin sä implisiittisesti niin kuin suostut sijoittumaan siihen paria niin luokkaan. Tähän loppuun vielä on ollut tapana, että pohdimme, että onko ehdokkaasta presidentiksi, mutta lopultahan me olemme todenneet, että kansa päättää ja kansa saa juuri sellaisen presidentin, minkä ansaitsee. Mutta jos Hallahosta tulisi presidentti, niin olisikohan vähän samanlainen niin kuin Matti Vanhanen aikanaan pääministerinä? kun hän pääministeriksi nousi, hän huomasi olevansa tällainen sattuma pääministeri. halla on lähtenyt perussuomalaisen puolueen presidenttiehdokkaaksi, mutta ei ehkä ole huomannut itsekään, että hänellä saattaa olla sen sortin suosiokierrepallo nyt kädessään, että hänestä saattaa jopa valtionpäämies tulla. Siis tämä nyt on spekulointia, mutta kuitenkin. Niin siis tässä lähtökohtaisesti on se, että, että nyt kun, kun perussuomalaiset on niin puolueen ja sangen nuoria, voidaan vielä sanoa, että se oikeastaan tämän niin kuin vallanvaihdoksen soinilta Hallaholle myötä syntyi uudelleen. Niin, niin, niin vaikka heillä on siis vahvat juuret niin kuin maakunnissa, niin, niin heillä ei ole sitten loppupeleissä valtakunnan politiikan niin kuin parasvaloissa niin pitkää historiaa. Että sitten kun presidentti tarvitsee johtajuudelleen arvo ja muulle, niin sitä komppiryhmää, mm. niin aivan varmasti halla saa. Mutta, mutta tota, onko siellä niinku oikeasti sellaista strategista kompetenssia puolueessa muuten presidenttiä tukemaan? Ja, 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 ja ihan ylipäätään jo niinku esikunnan kokoaminen, että löytyykö sieltä riveistä nyt sitten siis... Niinku... Työmies Putkonen. ne, <laughs> kun nimenomaan, löytyykö sieltä ihan oikeasti niin fiksua porukkaa, että, että, et saa niin omat miehet ja naiset niihin posteihin, jotka hän tarvitsee. Niin tämähän on ollut perussuomalaisilla ilmeisesti aika iso ongelma aikaisemmissa hallituskokoonpanoissa, tota että miten saadaan se esikunta täytettyä, koska yleensä ne puolen fiksuimmat on jo ehdolla. Juuri näin. Et se, se taustaryhmä on niin kuin aika kapea, mutta kyllä halla varmasti saisi sinne sen tota, porukkaansa Uh, yksi, mikä, mikäli hänestä tulee presidentti, niin näihin kirjoituksiin kyllä pitää palata, koska niin siis siellähän on aika uh, mielenkiintoista, ja hän on koko ajan sanonut, että hän on muuttanut ajatteluaan näistä ajoista. Että tämä on tällaista 16 vuotta vanhaa. Mutta sitten se pitäisi kyllä vastata. Sit presidenttinä viimeistään pitää vastata, miten se ajattelu on muuttunut. No, kos, no, Koska no, nyt hän, on vä me... hän on väistellyt sitä koko ajan. Ja Suomessahan on ollut tapana, että kun pressavaalit on käyty, niin presidentin taakse ikään kuin ryhmittäydytään ja ni katsoo Niinistön suosiolukuja tai Halosen suosio lukuja. Halonen on itse asiassa, hänen suosionsa oli korkeampi kuin Niinistön huippu. huiput oli mutta yhtä kaikki, Jep. siis ollaan, ollaan linnoittauduttu ikään kuin, tai ryhmitytty paremminkin istuvan presidentin taakse, niin voisiko tulla tällainen koko kansaa yhdistävä Kyllä mä näkisin sitte, kun hän laittaa sen tota, uuden vuoden puheensa käyntiin ja puhuu sillä tota noin, pehmeällä äänellä, niin kyllä ihmiset sulaa siihen loppupeleihin. Niin, vähän ehkä, mitä se puhuu siis. Nimenomaan. Mm. Ja mä sanoin, että siis, mutta että se tosiaan, on, on niin kuin Emin sanoi, että kyllä se kyse, tili, tili, tili tiliä täytyy menneisyydestä tehdä. Koska jos hän ei tee, niin, niin, hän pystyy siitä huolimatta kyllä nousee suomalaisten presidentiksi. Mutta, mutta se, että tuota, että kyllä niinku tyyppiset kommentaarit, jos niitä ei kielletä, niin ne marginalisoivat kyllä maailmanpolitiikassa. Ja, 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 tuota, ja, ja, se, miten presidentti menestyy siinä ulkopolitiikassa, on kuitenkin se, millä, millä niinku kansalaisetkin mittaavat presidentin suos, niinku osaamista, ja, ja sitä kautta se suoraan heijastuu kannatuslukuihin. Me jäämme odottelemaan, kuinka halla ja muidenkin käy. Radiorokin presidentti palaa taas maanantaina. Ja, ja, koko ensi viikon meillä näitä ehdokkaita. Tosin me olemme ylittäneet kyllä jo puolimatkan Crowin, koska meillä on nyt tässä jo viisi ehdokasta ollut käsittelyssä. Aivan oikein. Joo. Se on siis se, Paavo Väyrynen, meidän on ikävä sinua, olisit niin kuin mahdollistunut niin, meille vielä yhden huikean miikkoa. jakson. Niin, niin täh, että olisi kymmenen ehdokasta. <sum> vuorokausi niin... nyt me menee sekaisin, se kaikki johtuu niistä roistoista, jotka varastivat Paavo Väyrysen kannattajakortit postilaatikoista. <sum> jäämme odottelemaan, kuinka käy, ja mielenkiinnolla näen tosiaan sitten jo sinne halla toiselle pressakaudelle, kun kuuluisa kirje julkaistaan, kenellä se ikinä onkaan. Kiitämme kaikkia kuuntelijoita. Kiitoksia Emil Elo Helsingin Sanomista ja kiitoksia Joneli Kuna. Presidentti oli tällä kertaa tässä.